asun täällä just siksi, että täältä ei ole siivottu piiloon jotain elämän osa-alueita. Kato, Eeva, maailmassa on myös ihmisiä, jotka ei ole saavuttanut sitä vaurautta ja menestystä. Kato, on ihmisiä, joilla on ongelmia esimerkiksi huumeiden tai alkoholin tai oman itsensä tai ihan vaan minkä tahansa asian kanssa. No mitä miettimistä siinä on? Joko te ootte tosi te ette ole? Se on niinku minun vika, että Lisko asuu maakellarissa eikä tiedä haluatko se pariutua vai ei. Voitanko, että mä hoidan tämän elämäni ihan itse? Siis onko sulla hallussa jotkut kallion lait vai mitkä?